pikkusen masentava ilma. 4 ja on näin pimeetä. Tervetulemassa tänne esittelyvideoihin. Miksi mä teen aina esittelyvideoita? Mulla on mikki taas suussa. Blogivideoiden ihmeelliseen ja siistiin maailmaan. Elikkä siis tänään tehdään blogi, mille ei ole minkään sortia aihetta, niin kuin ei millään mun videolla ole minkään sortia aihetta. Ja mä laitoin teille kysymyksiä, mä laitoin Instagramiin, mä vastailen niihin ja sitä rataa. Niin aloitetaan pikkuhiljaa, tässä ei tosiaan ole mitään järkeä, tää on varmaan aivan täyttä kurraa koko video, mutta tehdään tähän väliin tämmönen. Alright mate, katsotaas. Mitä mönkijöitä teillä on ja sano nimi videolla? Mikä nimi? No, sanota. Tämä on Polaris Sportsman 570 EUT Traktori 2013. Meillä on tällä hetkellä on minun henkilökohtainen suosikkini on Tommin XMR 2016, mikä mulla on. Sitten on yksi, kenellä on 2016, mä olin Canon XMR 650 eikä 650. Sitten on yksi, jolla on kans Tommin XMR 2016. Sitten on yksi, ketä on se häpeä pyykku niin sanotusti on. On toi sämpyläkuski, eli Polaris Scrambler Tonninen EUT. Minähän en toimi ilmasmainostajana, eli minähän en sano sitä nimeä. Alright, mennään sit näin vaihteeksi. Sen katsoo IG:stä se uusi kuva, minkä mä laitoin ennen kuin mä lähdin kuvaan blogivideoon, että sekä tosiaan sen sanoi, niin sit se, siitä se, että pääsette seuraamaan häntä. Pientä seurannan haku taas vaihteeksi. Oi joo, sekin on hieno toi sosiaalinen media nykyään, kun täytyy olla seuraajia! Seuraajia! Onhan silmän paljon seuraajia aina. Onks tota niin seuraajia täältä päin? Tikkurila. Sanoiko se mitä? Onks ketä? Missä päin te ootte? Kaikki. Tää on vähän tämmönen liivalapa. Mene nyt joo! Mennään nyt jo joku päivä. Ajettiin 20, 40, nyt taitaa 30, 40 alue. Ei mene kovin vahvasti. Jos sä etsit paikkaa, niin aja tien sivuun ja etsi. Se on Google Mapsi kuitenkin kännykässä. Jos sä et etsi paikkaa, niin älä aja tien sivuun. No mene! Se ei ole niin hankalaa. Mitä Tikkurilassa voi jumalavita eksyä? Joku pyysi intovideo. Pitää katsoa, sieltä löytyy joku toinen kuvaaja. Sitten täytyy toisena saattaa vaan antaa vähän enemmän lunta kuin toi. 2 milliä. Mennään ottamaan lämmin kuppi kaakaota ja ihmetellään sen jälkeen maailman menoa vähän lisää. Moi, skaata. Joo, tosiaan se merkkisota nyt vaikka tämän päivän puheenaiheena, niin... Sehän menee just silleen, että ollaan ostettu Polaris. Nyt tulee joku Canamin tuoli, totta kai aina vähän Canamilla leijumaan ja haukkuu sen Polariksen aivan pihalle ja sen omistajan aivan pihalle. Oot hullu, sä ostit Polariksen, noin paskoja, noin sajoo häkit ja kaikki muut. Ja nyt sinne tulee joku nerrapatti kommentoimaan, että Canamista ajoo pälä ja Polariksen ajoo pälä. Sitten tulee Honda mies, sanoo, että Honda on paras ja sit se haukutaan liittyen ja Yamahan mies tulee kaiken päälle krominen. Ja sit sekin haukutaan pystyy. Kuka jos merkissä huomat haittopuolensa, niin onko se on hyvät puolensa? Niin jos joku kaveri on nyt ostanut pitkästä aikaa koneen itsellensä, niin kuin ihan innoissaan. Miksi se pitää haukku lyttyä? Mäkin aloitin kiinalaisilla mönkijöillä. Nyt mä oon Canamissa. Mut yhtä lailla tää Polaris on ihan hyvä. Tiedän, että tässä tulee kakkamyrsky olemaan. No ihan ilmiselvää. Eihän tää nyt voi olla silleen, että tästä ei tulisi kakkamyrskyä. Mut niinku, jos annetaan nyt kuitenkin vaan ihmisten ajaa koneella, mistä tykkää. Koska niissä on eroja, hyviä ja huonoja eroja. Kokemuksen rintainen voin sanoa. Eli se lopputulos on tää, että joku ikinen haukutaan pystyyn, mikä tahansa kone niillä on. Se on niin monta kertaa nähty tuo, te voitte sanoa se itekin. Tää on muuten jäätapaat, hei. We see you later. No niin mennä sillä Audilla. Kato!
Ai se ärnäänti. Ajatteko teidän mönkiä ihan pyrusti vaan ja ajatteko te vaan niinku vain pakollisia ajoja? Vai niinku ihan vaan perseilyä suomeksi sanottuna? Mitä te teette niillä? Tell me. Kertokaa ihmeessä. Minkä ikisenä aloitit ajaa mönkijöillä? Hyvä kysymys, kieltämättä. Mä olin 6. 6-vuotiaana aloitin ajaa mönkijöillä. Mun ensimmäinen kone oli 50-kuutioinen Linhai. Siitä seuraavasta 150-kuutioinen. Eikö 102 Femma? Eikö oliko 105? Mä en muista enää. Sovitaan 150-kuutioinen Tiskoni. Sitten oli 300 Polaris Sportsmani, ei ole se Haavkai vaan Sportsmani. Sitten tuli sen jälkeen tuli 500 Polle, no oli joku 08 kun se oli. Sitten tuli se mun vanha kone, se 500 Epi Polaris se facelift. Sitten tuli 800 Sportsmani, sitten tuli tämä kone, tää 570, sitten tuli tonninen Känämi. Siinä on ne mun koneet. Mönkiä tuli vastaan! Kuka sä olit? Kommentoi. Joku keltainen aparaatti. Joo, 12 vuotta mä oon ajanut mönkijöillä. Kaiken näköistä on kehtinyt kokeilla ja tekemään. On tässä kuule pojat vähän nähty. Nähty tätä maailmaa. Aloitettiin kiinalaisista, päädyttiin niin sanottuihin merkkikiinalaisiin. Hehe. Nyt nähdään jotain niin hienoa pojat. Kattokaa. Zoom, sinne meni. Ja sellainen ikävä asia, että tosiaan vuosivideohan nyt tänä vuonna ei tuu. Ei tuu. Ei olla käyty ajamassa niin paljon. Tää on ollut pyrhillinen vuosi ajamisen kannalta. Ei tuu. Et jos ollaan käyty ajamassa, että silloin ei ollut kypäräkameroita ja vastaavia, kun on ollut vaan tässä muutama ajan, vaikka missä ei ole oikeasti kuvattavaa. Niin mä oon pahoillani, mutta tänä vuonna ei tuu vuosivideo. Et voi ehdottaa jotain jouluspesiaalia. Kolkkapukkihan tulee. Se tulee. Kolkkabussi is back. Bussi! Kolkkapukki is back again. Onko mä koskaan miettinyt vastaavani UTV-tä kaksipaikkasta side by side, mitä nyt niitä nimiä onkaan? Meillä oli ryhmässä 900 XP. Se ei meidän maastokäyttö ole kyllä yhtään hyvä. Tiedä, se on ehkä johdossa, kun maastokäyttöön se ei ole kyllä meille yhtään hyvä. Elikkä en ole ajatellut ostavani koskaan UTV-tä. Paskarottelo. No ei, se on transporteri, mitä sä kuvittelit? Roikasta ilmaa! Roikasta ilmaa! Ihanaa! Mut ei, mä lopettelen tätä videoa tähän, koska mä saatan ihan just kuolla tähän aikamyrkytykseen. Niin kattokaa tosiaan, me ollaan Twitterissä, Instagramissa ja missä Snapissa ja noin Facebookissa. Kattokaa sieltä nimellä Kolkkapojat, tykätkää, seuratkaa ja viitatkaa, en mä tiiä. Katsotaan kohti sama. Palataan ensi videossa. Moro moro.